Tarinan-omaiset podcast. Tarinan-omaiset on Mikkelin seudun omaishoitajat ja läheiset ry:n podcast, josta kuulet erilaisten omaishoitoperheiden tarinoita ja ajatuksia. Tämä on podcastin ensimmäinen kausi ja nyt ääneen pääsevät miehet. Tervetuloa mukaan! Osa 3. Isoisän tarina. Kuvaisit sä sen, että mikä se sinun omaishoitotilanne on? No, aiemmin, jos mä kerron pienen historiaan, niin että mä olin vielä enemmän niin mukana silloin, kun lapsemme oli hyvin pieni. Että äidillä on useampia sairauksia, niin hänellä oli vaikeuksia jaksamisen kanssa. Ja silloin, kun lapsi oli pienempi, niin olimme hyvinkin paljon vielä enemmän apuna sitten aina lapsille. Ja lapset ovat usein meillä myös yötä, että ne ei ole pelkästään piipahduksia. Se on suuremmoinen etu, että jos voi olla paljon käyttää aikaa lasten kanssa, paljon olla yhdessä, silloin kasvaa tämä luonnollinen rakkausside, se vahvistuu hyvin voimakkaaksi. Ja huomasin kyllä sen pienenä, sitten oli tämä poika, joka jonka vuoksi erityisesti nyt tässä keskustellaan, niin huomasin jo sitten senkin vaaran, että yhdessä vaiheessa minusta tuli jo rakkaampi kuin isä. Ja kun mä tämän huomasin, niin mä niin vähän säikähdin sitä ja sitten mun piti lyödä pikkusen vähän niin jarrua päälle. Että kuitenkin se on lapselle tärkeämpi, että se läheinen suhde muodostuu isän kanssa voimakkaammaksi kuin isoisään. Mutta että ei se tarkoittanut, että tunteet olisi muuttunut, mutta se vaikutti sitten siihen omaan käytökseeni. Että annoin sitten isälle tilaa ja jollakin lailla koitin sitten huomioida sen ja olla tavallaan niin kuin tukena sitten sen isä-lapsisuhteen muodostumisessa. Et siinä voi käydä jopa noinkin. Niin. Mutta enää sitä vaaraa ei ole, että tämä poika on hyvin mielellään isän kanssa on yökuntia jo poissa kotoa, olet yhdessä kalassa ja sillä tavalla, että enää ei tarvitse varoa sitä. Tietysti kun vuosia on kulunut, että se on pitkä matka vauvasta kolmasluokkalaiseen, niin ollut saanut olla tässä koko ajan matkalla enemmän tai vähemmän mukana sitten. Virallisesti vaimo on tämä virallinen tukihenkilö ja hän on niin kuin näissä Essoten kirjoissa tai mikä tämä nyt onkaan, niin hän on se virallinen yhdyshenkilö, että mä oon siinä vaan vierellä, mutta yhtä lailla on siinä toiminnassa mukana. Tietysti mummu on se, joka laittaa enemmän ruokaa ja tällaista, mutta silloin kun mummu laittaa ruokaa, niin mä voin sillä aikaa sitten keskittyä ja olla sitten lasten kanssa. Vaikka vaimo on siihen nimetty henkilö, niin kyllä se on yhteinen projekti sitten olla siinä tukena. Oikeastaan me on oltu vasta vähemmän aikaa sitten sillä virallisesti tässä tukena, mutta me ollaan oltu jo ensi vuosia ihan vain luontaisesti lapsen ja lasten apuna ja tukena. Et sieltä kautta se on lähtenyt, mutta tämä virallistaminen on tullut sitten vasta niin vähän myöhemmin kuvioon mukaan sitten. Tytär on sitten myöskin siinä. Ja näinä päivinä sitten oikeastaan tämä nuorempi on vielä enemmän ollut sitten meidän kanssa, kun kolmasluokkalainen on päivät koulussa, niin siinä vaiheessa kun koulu alkaa, niin sitten se arki muuttuu, että koululaisen päivä menee kuitenkin aika paljon siihen koulun käyntiin ja sitten koulutehtävien tekemiseen. Mutta sitten monesti sitten iltaisin tai viikonloppuisin sitten voidaan olla enempi sitten myös sitten heidän niin kuin kummankin kanssa sitten. Ja sitten niin, tämä nuorempi, tämä tytär, kun hän on päiväkodissa, niin aika monesti on ollut ilo sitten viedä häntä sinne ja ollut ilo käydä sitä aina hakemassa. Ja jonkun verran sitä myös oli silloin tämän pojankin kanssa aiemmin, että on tullut nämä päiväkodin hoitajatkin myös monet hyvin tutuksi. Ja se on aina hienoa ollut mennä katsomaan sitten. Kummalla tahansa on ollut sitten tapahtumia näissä päiväkodeissa. On monesti päästy sinne mukaan. He ovat esittäneet kaikenlaisia sitten siellä ryhmässä ja sitten myös sitten aina keväisin, kun on tämä päätösjuhla, niin olemme useasti olleet myös aina siellä seuraamassa sitten, kun he esittävät.
se on ollut myös oikein kiva kokemus sitten. Ja sitten jos miettii tuommoista niin kuin normaalia arkipäivää, niin minkälainen se on se normaali arkitila? No tietysti se aina alkaa siitä lämpimästä tervetulotoivotuksesta, että on mukava ottaa vastaan ja sitten tietysti tämä poika ei oikein tykkää hirveän paljon halaamisesta, mutta varovasti saa halata, mutta sitten tytärtä saa sitä enemmänkin ja saa jopa suukotellakin, mutta poika, joka on vanhempi, niin häntä ei saa suukotella, että se pitää muistaa aina sitten, että olla rajansa siinä. Mutta sitten kun ollaan, niin koitetaan keksiä jotain tekemistä, koska varsinkin tällä pojalla on, hän mieluiten olisi sitten omissa ympyröissään joko tietokoneella tai tabletissa, että sen pitää niin varoa, ettei hän liikaa osaa olla sen kanssa. Että sitten koitetaan keksiä kaikenlaista tekemistä. Monesti käydään ulkona kävelyllä. Joskus metsästetään pokemoneja. Mutta sitten tällä pojalla on motorisia liikuntaongelmia jonkin verran, että hän ei tykkää yhtään mistään jalkapallosta, pelaamisesta eikä oikein yleistä kovinkaan paljon mistään tällaista tekemisestä. Nuorempana kyllä olen juossut paljon hänen kanssaan sitten pitkin pyöräteitä ja kävelyteitä, kun hän jo pyörällä apurattailla tuli heidän kotiseutu hyvinkin läheiseksi. Ja tietysti omat nurkat, kun on sitten liikuttu sillä tavalla. Sitten on kaikkea muuta sitten sisällä, milloin piirretään yhdessä. Vaikka itse ei osaa piirtää, mutta tämä poika, joka nyt on erikoisesti nyt kyseessä tässä tapauksessa, niin hän osaa piirtää paljon paremmin kuin minä. Et esimerkiksi yhteen aikaan oli dinosaurukset, semmoisia suosikkeja, joita hän piirsi kovasti. Sitten oli Jaska Jokunen ja kumppanit siinä, lähinnä Jaska Jokunen. Ja sitten aina muuttuu sitten mielenkiinnon mukana, vaihtuu sitten se hahmo, mitä hän sitten haluaa piirtää. Ja se on melkein aina sitä samaa hahmoa sitten vähän erilaisissa tilanteissa. Mutta on ollut hienoa nähdä, että on tämmöistä erityistaitoa, jota itsellä ei ole sitten. Sitä arvostanut suuresti. Kaikessa suuri asia on, että tuntee, että todella välitetään, että se on aitoa se välittäminen puoli ja toisin. Että se kaikista ehkä niin kuin palkitsevinta on. Ja myös sitten ne hyvät hetket, kun ne on todella hyviä ja riemukkaita. Aina ei tarvitse sen tekeminen olla mitään niin kovin erikoista, eikä kannata liikaa miettiä, että mitä sitä tekee vaan. Ja tosiaan, että tehdään sitä, jos on mahdollista, mistä lapset tykkää, niin kaikista eniten, mitä meidän tapauksessa, niin kaikista halutuinta on se, että ollaan yhdessä. Ne lapset, jos mä itse muistan, niin he tulee pyytämään joka kerta, että peuhataanko nyt. Ja sitten me mennään peuhaamaan. Toinen lapsi tulee siihen viereen ja sitten siinä tehdään vaikka mitä. Ja vaikkapa polvi nostetaan toisen polven päälle ja lapsi on lentokoneen kyydissä ja siinä annetaan vauhtia ja kyytiä siinä. Että siinä on menemistä ja touhuamista. Se on kaikista tärkeintä yhdessä olla lapsille. Siitä sen tietää, koska joka kerta sitä pyydetään. Ja silloin siinä ollaan todella läsnä ja meillä on todella hauskaa. Lapsella kuin itselläkin siinä on hauskaa sitten. Raskaita tilanteita on sitten, jos joku ei sitten aina mene mielen mukaan. Esimerkiksi häviäminen on vielä vaikeaa sitten lapselle. Tai joku muu sitten, että ei ole mennyt ihan niin kuin olisi pitänyt hänen mielen mukaan mennä, niin sitten saattaa tulla se voimakas suuttuminen. Ja joskus siitä pääsee yli jollakin tavalla, mutta sitten kun se menee oikein kunnolla suuttumukseksi, niin on se raskasta katsoa sitten, näkee, että toisella on paha olla. Ja hän lähtee pois ja joskus saattaa lähteä ovet paukkuenkin sitten huoneesta toiseen huoneeseen. Ne on niin kuin raskaita tilanteita, mutta silloin tulee mukaan sitten, kun ymmärtää, että mistä tämä johtuu. Että ei lapsi ole paha eikä ilkeä tahtoisesti, vaan että se on sitten tämä tauti, joka tulee silloin kuvaan. Että se ei ole tämä rakas lapsi, joka on nyt tämä, vaan se on seurausta siitä sairaudesta. Ja se on niin kuin silloin tärkeintä aina pitää mielessä. Ja myöskin, että sitten kun lapsi suuttuu, että ei itse suutu siinä. Tietysti aina aikuisen pitää muistaa olla aikuinen, eikä saa mennä siihen suuttumistilanteeseen mukaan.
että itse suuttuisi. Mutta nyt kun on erityislapsesta kysymys, niin se on vielä tärkeämpää sitten, että ymmärtää lasta. Miten jotain hauskoja tapahtumia kerroitkin tuossa? Tuleeko mieleen vielä jotain muita? No tietysti silloin kun tämä poika oli nuorempi, niin hän oli hyvin innokas lähtemään aina minun kanssa ongelle. Me käytiin hyvin paljon ongella. Se kun hän sai ensimmäisen kerran itse kalaa ylös ongella, niin olihan se hieno hetki sitten. Tämän tyyppisiä asioita on sitten ollut. Mutta nyt sitten oikein osaa yhtäkkiä sanoa, että mikä se semmoinen superhetki on. Että se oikeastaan superhetki on se, että saadaan olla yhdessä ja olla vaikka luonnossa, vaikka metsässä kävelemässä taikka jossakin laavupaikalla nuotiolla ja voidaan paistaa siellä yhdessä makkaraa. Ja näistä yhdessä tekemisestä se tulee se onnellisuuden tunne sitten. No tietysti yksi asia, jota ei ole tässä aiemmin sivuttu, että erityislapsella aika monesti on sitten myös tämä ruokavalio sellainen, johon joutuu sitten kiinnittämään huomiota. Nyt tässä tapauksessa hänellä on vielä tämän perussairaalan lisäksi on sitten myös pähkinäallergia. Niin pitää olla erittäin varovainen sitten, että kaikki tuotet selosteet tutkia, että niissä ei ole mitään sitten tällaista vaaraa, että olisi joutunut, vaikka se itse tuote ei ole mikään pähkinä, mutta vaikka jos se on edellisellä kerralla linjalla käsitelty pähkinää, ja jos tuotteessa voi lukea, että tuote saattaa sisältää pähkinäjäämiä tai jotain, mikä se sanamuoto nyt onkin, niin mitään tällaisia tuotteita ei voi koskaan ostaa. Että pitää hyvin tarkasti katsoa kaupassa, että mikä on se tuoteseloste siinä tuotteessa. Ja myöskin sitten, että erityislapsella on monesti sitten tietyt halut, mitä ruokaa hän haluaa. Ja jos vaan pelkästään hänen toiveiden mukaan mennään, niin se on aina juuri se sama ruoka. No sitten tietysti on jossakin vaiheessa tullut mäkkäri mukaan, sinne mielellään mentäisiin, mutta siinäkin pitää olla varovainen, ettei siellä liian usein käy. Perunamuusi ja puolukka, se on se lempiruoka, niin sitä useimmiten pitää olla aina mahdollisuus antaa sitten. Mutta tietysti joskus vähän muutakin ruokaa, että ei liikaa saa mennä sitten kuitenkaan tämä lapsen ehdoilla, että aikuisen pitää huolehtia siitä. Ja onneksi kun lapsi meni kouluun, niin myös sielläkin on pakko syödä sitä ruokaa, mitä koulussa annetaan, että et sä siellä syö sitä, mitä sä haluaisit syödä. Ja tietysti sama kotonakin on. Kerran oltiin yhdessä laivaretkellä, tehtiin lapsen vanhemman ja kummankin lapsen kanssa. Ja yhdessä mentiin tosiaan laivaretkelle Ruotsiin ja siellä tämä ensimmäisen kerran tuli ja sehän kyllä säikäytti todella pahasti, kun yhtäkkiä lapsi rupeaa kurkku menemään tukkoon. Hän söi siellä erässä kahvilassa yhtä vain keksiä vähän matkaa söi. Ja vähän aikaa meni ennen kuin me tajuttiin, mutta ehkä se äiti ensimmäisenä huomasi, että nyt ei ole kaikki normaalisti. Ja sitten piti sanoa kahvilan henkilökunnalle siellä, että tilatkaa ambulanssia. Ja heti ei mennä uskoa sitä, että se on totta. Mutta sitten piti vaan vaatia, että nyt sinne pitää tilata ambulanssia. Se oli säikäyttävä hetki, kun siinä on vaara, että se hengitys tukkeutuu. Ambulanssi tuli ja ne antoi siellä sitten jotain antihistamiinia tai mitä kortisonia ei ollutkaan, mitä ne antoi siinä rokotteena sitten, että se helpotti. Ja sitten lapsen tilaa seurattiin jonkun aikaa ja jännitti sitten, että voiko hän lähteä sitten enää laivalla samana päivänä takaisin. Että siinä oli meillä jännät paikat. Saatiin lupa lääkäriltä, että pitää kertoa sille laivassa ensimmäiseksi heti sille laivassa on sairaanhoitajia. Että he niin tarkkailevat, että hän oli siellä niin tarkkailussa sitten laivassa. Tällaistakin asioita voi tulla sitten erityislapsen kanssa, ja jos on joku erityisherkkyys. Tämä ei liity varsinaisesti siihen perussairauteen, mutta kuitenkin niin ollut semmoinen säikäyttävä ja mieleenpainuva kokemus sitten. Joo. Mitä sä haluaisit kertoa muille erityislasten isovanhemmille? Minusta se yksi tärkeä asia on, että kuitenkin on aina oma itsensä. Ei yritä olla mikään muu, vaan on oma itsensä kaikissa tilanteissa. Ja hyvin tärkeää on, jos vaan on mahdollista, että antaa mahdollisimman paljon aikaa. Ja jos vaan suinkin on mahdollista, niin suosittelen, että se yhdessäolo alkaa heti
siitä päivästä lähtien, kun ensimmäisen kerran saat olla lapsen kanssa tekemisessä. Muistan, kuinka se oli ihana tunne ottaa tämä vauva syliin. Ja oikeastaan se suhteen rakentaminen alkaa sitten, no oikeastaan se odotusaika on jo, sitä odottaa sitä lastenlasta kovasti. Mutta sitten kun on mahdollista, niin suosittelen kyllä, että kun on vain mahdollista, niin on sitten yhdessä paljon ja välittää sen ja tuo sen selville, että lapsi tietää, että hän on rakastettu, hänestä pidetään ja häntä kunnioitetaan. Ja kun näin pääsee toimimaan, niin se kantaa hedelmää sitten. Ja jos vaan voi jatkaa sitä yhdessäoloa. Tietysti silloin kun on työelämässä monet, niin silloin se että aika on rajallista, mutta silloin kun aikaa löytyy, niin sitä kannattaa varata sitä aikaa, että näin sitä jos vaan silloin tällöin piipahtaa, niin tällaista suuretta ei pääse rakentamaan. Että tärkeintä se on, että ollaan siinä ja ollaan käytettävissä, ollaan tukena, autetaan aina kun tarvitaan. Oli sitten päivä tai yö, niin ollaan käytettävissä. Ja se on myös tärkeää, että myös tämä erityislapsen vanhemmat sen tietää, että aina voi soittaa ja kysyä ja pyytää. Olipa tilanne mikä tahansa, että ei tarvitse aprikoida, että voiko nyt ottaa yhteyttä. Tärkeintä siinä on kuitenkin se, että todella rakastaa lasta, että hän on lapsenlapsi ja sitten, että hän on erikoislapsi, se on niin toissijainen seikka, mutta sitten meidän aikuisena on hyvä aina sitten huomioida, kun tulee erikoistilanteita, että mennään lapsen ehdoilla, ei mennä omilla ehdoilla sitten näissä tilanteissa.